Hyvää huomenta, tehdäänpäs tuommoinen ryynimakkaratesti tähän, aamupalatesti, eli Kivikylän palvarin ryynimakkaraa, rasvaa vain 12%, tuon näköistä on tuote, ihan jees, otetaan siitä kylmiltään. Kylmänähän nämä on semmoista melko jankkia, että ei paljon maistu, mutta käytetään näitä täällä pannulla. Nyt on jonkun aikaa tuossa pannulla ollut ja mikä tässä huomio tulee heti kiinnittyy siihen, että siellä ei tosiaankaan sitä rasvaa ei ole. Eli kun sitä rasvaa ei oikein ole, niin tahtoo tuo pinta sitten palaa. Nämä pitää näköjään käännellä aika useasti, ettei siinä nyt tapahdu sitä ihan kärtsämistä. Ainakin jos tällä tavalla pannulla tekee nuotiomakkaraksen, nämä on pitkälti varmaan parempia. Katsotaan. Siinäpä on nyt yksi halkaistuna. Juuritamme kliinisen makutestin. Missään nimessä ei pahaa. Mutta kun se rasvaisuus sieltä puuttuu, niin semmoista kohtalaisen kuivakkaa tavaraa. Joo, ryynimakkarassa minun mielestä saa olla pikkusen enempi rasvaa. Annetaan nyt tälle Kivikylän tuotteelle 3/5 tällä tavalla tehtynä. Menee ihan aamupalana. Tämmöisille.